Häivy täältä, katupoika, huusi Katarina istuessaan ylellisessä pyörätuolissaan. Hän oli kaupungin rikkain nainen, mutta hänen jalkansa olivat kuolleet. Lääkärien mukaan hän ei enää koskaan pystyisi kävelemään. Mutta tämä likainen poika, joka pyysi hänen ruoantähteitään, katsoi häntä suoraan silmiin ja sanoi jotain, mikä sai hänet jäätymään. Anna minulle ruokasi, niin tunnin kuluttua seisot omilla jaloillasi. Katarina nauroi päin pojan naamaa, mutta hän ei tiennyt, että tämä poika kantoi mukanaan salaisuutta, joka oli arvokkaampi kuin kaikki hänen miljoonansa. Lue loppuun asti nähdäksesi uskomattoman ihmeen. Tämä tarina ei alkanut sinä päivänä, kun poika lähestyi hänen pöytäänsä. Se alkoi 6 kuukautta aiemmin, päivänä, joka jakoi Katarina Virtasen elämän kahtia, aikaan ennen ja aikaan jälkeen. Tuona aamuna hän tunsi olevansa maailman valtias. Katarina, Suomen suurimman kiinteistö- ja teknologiaimperiumin omistaja, lensi yksityishelikopterillaan allekirjoittamaan 500 miljoonan euron arvoista sopimusta. Hänen alapuolellaan virtasivat Lapin loputtomat metsät ja joet, ja tuntui siltä, ettei mikään mahti maailmassa voisi pysäyttää häntä. Hän selasi asiakirjoja siemaillen jäävettä ja teki suunnitelmia seuraavalle 10 vuodelle, mutta kohtalolla oli muita suunnitelmia. Yhtäkkiä metallin kirskunta peitti roottorien äänen. Helikopteri nykäisi kuin haavoittunut lintu. Lentäjä huusi jotain, mutta Katarina ei kuullut. Maailma pyöri hullussa kaleidoskoopissa taivaan ja maan välillä. Seurasi isku, pimeys ja hiljaisuus. Kun hän tuli tajuihinsa, hän makasi palavien roskien keskellä. Hän haistoi palaneen käryn, tunsi veren maun suussaan ja sietämättömän kivun käsivarsissaan. Hän yritti nousta paetakseen liekkejä. Hän käski jalkojaan, naus, juokse, mutta jalat pysyivät paikoillaan. Hän katsoi alaspäin. Hänen jalkansa olivat siellä ehjinä, eivätkä ne olleet puristuksissa. Mutta hän ei tuntenut niitä. Tuntui, kun hänen alaruumiinsa olisi kuulunut jollekin toiselle, mallinukelle, mutta ei hänelle. Tuona hetkenä maatessaan kylmässä maassa syyssateen piiskatessa ja odottaessaan pelastusryhmää, Katarina tajusi, että hänen elämänsä oli ohi. Seuraavat 6 kuukautta olivat yhtä helvettiä. Parhaat yksityisklinikat Sveitsissä, Saksassa ja Yhdysvalloissa. Loputon jono maailmankuuluja professoreita, magneettikuvien tuloksia ja monimutkaisia leikkauksia. Katarina tuhlasi miljoonia euroja edes miettimättä. Hän oli tottunut siihen, että rahalla sai kaiken, maata, rakennuksia, ihmisiä ja lakeja. Hän oli varma, että voisi ostaa myös terveytensä takaisin, mutta joka kerta tuomio oli sama. Lääkärit käänsivät katseensa pois ja piilottivat voimattomuutensa monimutkaisten lääketieteellisten termien taakse. Ydin oli kuitenkin yksi ja sama, selkärangan kompressiomurtuma, hermoyhteyksien katkeaminen, alaraajojen täydellinen halvaantuminen. Ei toivoa. Katarina palasi Helsinkiin, ei voittajana, vaan murtuneena ja vammautuneena. Hänen rakkaudella rakennuttamastaan Kuusisaaren luksushuvilasta tuli kultainen häkki, portaista tuli ylitsepääsemättömiä vuoria, kynnyksistä muureja. Nainen, joka oli tottunut katsomaan kaikkia alaspäin, joutui nyt katsomaan ihmisiä näiden vöiden korkeudelta. Hänen jo ennestään kova luonteensa muuttui sietämättömäksi. Hän erotti palvelijoita pienimmästäkin rasahduksesta. Hän särki peilit, jottei joutuisi näkemään itseään pyörätuolissa. Hän vihasi koko maailmaa. Mutta kaikkein eniten hän vihasi jalkojaan, noita hyödyttömiä lihakimpaleita, jotka olivat pettäneet hänet. Eräänä kirkkaana kevätpäivänä Katarina päätti lähteä kaupunkiin. Hän tunsi talonsa seinien kaatuvan päälleen. Hän käski auton kuljettajansa ja turvallisuuspäällikkönsä Markon viemään hänet kaupungin kalleimpaan ravintolaan, Esplanadin ravintolakruunuun. Hän halusi todistaa itselleen ja kaikille muille, että hän oli yhä kuningatar, että hän oli yhä elossa. Tarjoilijat hääräsivät hänen ympärillään siirtäen viereisiä pöytiä, jotta hänen suuri, erikoistilaustyönä tehty pyörätuolinsa mahtuisi ohitse. Asiakkaat loivat häneen nopeita, sääliviä katseita ja käänsivät heti päänsä pois.
Katarina tunsi tuon säälin ihollaan ja se poltti häntä kuin happo. Hän tilasi puolikypsän sisäfileepihvin ja kalleinta mahdollista artesaanikahvia edes avaamatta ruokalistaa. Hän istui suuren tammen varjossa ravintolan kesäterassilla. Ruoka oli täydellistä, kahvi erinomaista, mutta hän ei maistanut mitään. Hänen sisällään oli vain tyhjyyttä. Hän tökki lihaa haarukallaan miettien, että antaisi koko omaisuutensa, kaikki miljoonansa, vain voidakseen nousta seisomaan ja ottaa yhden ainoan askeleen kohti autoa. Juuri sillä hetkellä, kun epätoivo saavutti huippunsa, terassin ja kadun erottava huolella leikattu pensasaita kahisi. Esiin astui poika. Hän oli ehkä 12-vuotias, laihanpuoleinen, ja hänen terävät polvensa paistoivat rikkinäisten farkkujen läpi. Hänellä oli yllään vanha, haalistunut huppari, joka oli hänelle 3 numeroa liian suuri, sekä kuluneet tennarit, jotka oli teipattu harmaalla ilmastointiteipillä, jotta ne pysyisivät kasassa. Hänen kasvonsa ja kätensä olivat katupölyn ja noin peitossa, mutta surkeasta olemuksestaan huolimatta hän ei kumarrellut, hän ei piilotellut katsettaan. Hän käveli suoraan Katarinan pöytää kohti itsevarmasti, aivan kuin omistaisi koko ravintolan. Katarinan takana seisova turvallisuuspäällikkö Marko jännittyi välittömästi. Hänen kätensä hakeutui radiopuhelimeen. Hei nulikka, hän ärähti. Häivy täältä, tämä on yksityisalue. Poika ei edes hätkähtänyt. Hän jätti isokokoisen henkivartijan täysin huomiotta, aivan kuin tätä ei olisi ollutkaan. Hän astui aivan Katarinan pöydän viereen. Pojasta huokui kadun, köyhyyden ja nälän haju. Katarina nosti kylmät silmänsä häneen. Hän odotti pojan ojentavan likaisen kätensä ja alkavan ruikuttaa, rouva, antakaa rahaa leipään. Hänellä oli jo mielessään valmiina julma lause, jolla hän murskaisi pojan henkisesti. Mutta poika oli vaiti. Hän tuijotti Katarinaa. Pojan silmät olivat poikkeukselliset, teräksen harmaat, ja niissä loisti älykkyys, joka ei sopinut lainkaan hänen repaleiseen ulkomuotoonsa. Hän siirsi katseensa Katarinan elottomiin jalkoihin pyörätuolin jalkatuilla, sitten hänen kasvoihinsa ja lopuksi lautaselle, jossa oli puoliksi syöty pihvi. Sinä et aio syödä tuota loppuun. Se ei ole kysymys, vaan toteamus, poika sanoi. Hänen äänensä oli hieman käheä, mutta rauhallinen. Katarina yllättyi moisesta rohkeudesta. Mitä? Hän kysyi tiukasti. Poika osoitti lihaa likaisella sormellaan. Söit vain puolet, loppua et tarvitse. Olet jo kylläinen. Mutta minun koirani ovat nälkäisiä. Katarina tunsi vihan kiehuvan sisällään. Kuinka hän kehtasi. Joku kerjäläinen tuli kertomaan hänelle, mitä hän tarvitsi ja mitä ei. Kuulehan nyt, pikkupoika, hän sihisi. Häivy täältä, ennen kuin vartijani heittää sinut aidan yli. En anna almuja kerjäläisille. Poika virnisti, ja tuo virnistys oli niin aikuismainen, niin katkera, että Katarina hiljeni. En ole kerjäläinen, hän sanoi. Ehdotan sopimusta. Kauppaa. Olet liikenainen, eikö totta? Ymmärrät kyllä hyvän diilin päälle. Katarina nauroi, ja hänen naurunsa kuulosti variksen rääkynnältä. Mitä tarjottavaa sinulla muka voisi olla minulle? Kirppujako? Poika astui lähemmäs, kumartui hänen puoleensa ja katsoi suoraan hänen sieluunsa. Anna minulle tuo pihvi, hän sanoi hiljaa. Anna minulle ruoantähteesi ja vastineeksi opetan sinut kävelemään. Tämän väitteen äkillisyys ja rohkeus saivat Katarinan jäätymään. Haarukka putosi hänen hoidetuista sormistaan ja kilahti posliinilautaselle. Ääni tuntui korvia huumaavalta laskeutuneessa hiljaisuudessa. Opetat minut kävelemään, hän toisti kuiskaten. Pojan sanat pyörivät hänen päässään. Viimeisen 6 kuukauden aikana hän oli kuullut satoja lupauksia. Lapin poppamies oli luvannut parannuksen. Kiinalainen akupunktioasiantuntija oli luvannut ihmeen. Saksalaiset insinöörit olivat luvanneet robotiikan läpimurtoa. Kaikki olivat pyytäneet valtavia summia rahaa etukäteen, ja kaikki olivat valehdelleet. Mutta tämä poika, tämä pieni likainen poika, pyysi vain lihanpalaa, jota hän ei ollut jaksanut syödä loppuun. Viha, joka näytti hetkeksi laantuneen, leimahti uudelleen entistä voimakkaampana.
Tämä oli julmin ja absurdein pila, mitä hänelle oli koskaan tehty. Katarina nauroi. Hänen naurunsa oli pelottava, kuiva, ilkeä ja täynnä tuskaa sekä nöyryytystä. Viereisen pöydän asiakkaat kääntyivät katsomaan säikähtäneinä. Olet joko hullu tai nerokas huijari, hän sanoi pyyhkien ilkeän naurun nostattamia kyyneleitä lautasliinaan. Luuletko minua tyhmäksi? Luuletko minun uskovan, että pöydän tähteet ovat arvokkaampia kuin maailman parhaiden neurokirurgien työ? Hän käänsi päänsä terävästi kohti avustajaansa Aleksia, joka istui viereisessä pöydässä tuijottaen puhelintaan. Aleksi, anna hänelle rahaa, jotta hän häipyy silmistäni. Aleksi, nuori ja lipevä urakiipiä, pomppasi heti pystyyn. Hän kaivoi design-lompakostaan useita suuria seteleitä. 100 euroa, 200, 500. Se oli summa, jolla pojan perhe eläisi kuukausia. Aleksi heitti setelit inhon vallassa pöydälle pojan eteen kuin luun koiralle. Ota, poika, hän sanoi laiskasti. Tänään on onnenpäiväsi. Osta itsellesi uusi elämä ja katoa. Setelit putosivat lautasen viereen. Tuuli liikutteli niitä hieman. Katarina tarkkaili poikaa tiiviisti. Hän odotti näkevänsä ahneutta. Hän odotti pojan nappaavan rahat ja pakenevan, kuten kaikki kerjäläiset ennen häntä. Hän halusi nähdä tuon ahneuden, jotta se vahvistaisi hänen teoriansa siitä, että jokainen on ostettavissa eikä mikään tässä maailmassa ole pyhää. Mutta Rasmus ei edes katsonut rahoihin. Hänen katseensa ei laskenut senttiäkään. Hän jatkoi Katarinan tuijottamista suoraan silmiin, ja hänen katseestaan paistoi pettymys. Ei loukkaantuminen tai viha, vaan pettymys. Kuin opettaja, jonka oppilas on jälleen kerran antanut väärän vastauksen. En tarvitse paperilappujasi, hän sanoi rauhallisesti, ja hänen äänensä kantautui tuulen huminan yli. En voi ruokkia koiriani niillä, ne tarvitsevat lihaa, ja sinä tarvitset jalat. Tämä on reilu vaihtokauppa. Tavara tavarasta, ei mitään hyvän tekeväisyyttä. Marko, turvallisuuspäällikkö, ei enää kestänyt. Hän oli isokokoinen, härkäniskainen mies, joka oli tottunut ratkaisemaan ongelmat nyrkeillään. Hän ei pitänyt siitä, että joku katupoika puhui hänen pomolleen tuohon sävyyn. Tämä sirkus riittää, hän ärähti noustessaan tuolistaan. Hänen varjonsa peitti pojan. Kuulehan, nulikka, sinulla on 3 sekuntia aikaa kadota, tai murran selkärankasi. Marko astui eteenpäin ja ojensi suuren kätensä kohti Rasmuksen olkapäätä. Seis! Katarinan huuto viilsi ilmaa kuin ruoska. Marko jähmettyi. Hänen kätensä jäi roikkumaan ilmaan vain sentin päähän pojan likaisesta paidasta. Hän katsoi esimiestään hämmästyneenä. Rouva Virtanen, hän loukkasi teitä. Sanoin, että istu alas ja ole hiljaa. Katarinan äänessä kaikui se sama teräs, joka oli aikoinaan saanut yhtiöiden johtokunnat vapisemaan. Kukaan ei koske häneen ilman minun käskyäni. Hän ei itekään ymmärtänyt, mitä oli tekemässä. Logiikka huusi häntä ajamaan röyhkimyksen tiehensä, ylpeys vaati rankaisemaan tätä, mutta intuitio, se eläimellinen vaisto, joka oli auttanut häntä rakentamaan imperiuminsa, kuiskasi hänelle. Odota, tässä on jotain, poika ei valehdellut. Katarina näki sen pojan silmistä, ei pelkoa Markoa kohtaan, ei mielistelyä hänen rahojensa edessä. Siellä oli voimaa, sellaista voimaa, jota hänellä itsellään ei enää ollut. Hiljaisuus laskeutui, sekunnit tuntuivat tunneilta. Kuului vain kaukaista autojen ääntä ja Katarinan sydämenlyönnit. Hän tuijotti poikaa ja yritti löytää pienimmänkin merkin valheesta, häivähdyksen hymystä, joka paljastaisi pilan. Mutta Rasmuksen kasvot olivat vakavat, lähes juhlalliset. Ymmärrätkö, mitä oikein ehdotat? Hän kysyi lopulta ääni väristen. Lääkärit sanoivat, että selkäytimeni on poikki. Sitä ei voi korjata. Lääkärit puhuvat selkäytimestä, Rasmus vastasi. Mutta minä puhun aivoista. Aivosi ovat unohtaneet, miten jalkoja ohjataan. Aivosi sammuttivat ne, aivan kun sammuttaisit valot tyhjästä huoneesta säästääksesi sähköä. Minä tiedän, miten tuo kytkin käännetään takaisin päälle. Pojan sanat kuulostivat oudoilta,
mutta niissä oli pelottavaa logiikkaa. Katarina veti syvään henkeä. Hänellä ei ollut enää mitään menetettävää, ei yhtään mitään. Hän oli jo pohjalla. Olkoon menneeksi, hän sanoi hiljaa. Pihvi on sinun. Hän otti haarukan ja työnsi omalla kädellään lautasen pöydän reunalle. Ota se. Mutta kuuntele minua tarkkaan, poika. Jos menemme kotiin ja osoittautuu, että olet vain hullu tai huijari, en pelkästään heitä sinua ulos. Soitan poliisille ja sanon, että varastit lompakkoni ja sinä joudut nuorisovankilaan. Oletko valmis laittamaan vapautesi peliin lihanpalan takia? Se oli hirvittävä uhkaus, mutta Rasmus ei edes räpäyttänyt silmiään. Hän kaivoi taskustaan rypistyneen, mutta puhtaan muovipussin. Rauhallisesti, ilman kiirettä, hän siirsi pihvinpalat, muutaman perunan ja leipäviipaleen pussiin ja solmi sen kiinni. En pelkää vankilaa, hän sanoi piilottaessaan pussin taskuunsa. Pelkää elämäni turhaan, mennään. Sinun talosi sopii kyllä. Matka Katarinan luksushuvilalle kesti 30 minuuttia. Yleensä Katarina vietti tämän ajan puhelimella sähköposteja lukien tai alaisiaan nuhdellen, mutta tänään hän istui hiljaa ja tuijotti ulos tummennetusta Mercedes-Benzin ikkunasta. Hänen vieressään kermanvaalealla nahkaistuimella istui Rasmus. Kontrasti oli silmiin pistävä. Pojan likaiset, repaleiset farkut vasten matkustamon luksusta, joka vastasi pienen omaisuuden arvoa. Poika painoi kättään taskuaan vasten, missä ruokapussi oli, aivan kuin peläten sen menettämistä. Hän katseli ulos ikkunasta kiinnostuneena, mutta ei esittänyt tyhmiä kysymyksiä. Hän ei koskenut painikkeisiin eikä yrittänyt laittaa musiikkia päälle. Hän käyttäytyi arvokkuudella, jota harvoin näkee edes aikuisilla miehillä. Katarina tarkkaili häntä vaivihkaa. Kuka hän on? Mistä hän on kotoisin? Miksi hän on noin itsevarma? Ja miksi, luoja paratkoon, suostuin tähän? Olen tullut hulluksi. Olen vain epätoivoinen, rampa vanha nainen, joka uskoo satuihin. Mutta aina kun hän vilkaisi pojan sivuprofiilia, hänen keskittyneitä kasvojaan, epäilykset väistyivät. Pojasta huokui rauha, jota Katarina tarvitsi kipeästi. Auto pysähtyi huvilan rautaporteille. Turvajärjestelmä avasi tien. He ajoivat pihaan. Marko nousi ensimmäisenä ulos, nosti pyörätuolin takakontista, avasi sen ja siirsi Katarinan autosta tuoliin tottuneesti, mutta tavalla, joka oli Katarinalle aina yhtä nöyryyttävä. Katarina suoristi jalkojensa päällä olevaa peittoa. Hän vihasi tätä hetkeä, jolloin hän muuttui vaikutusvaltaisesta naisesta avuttomaksi taakaksi. Hän odotti Rasmuksen katsovan tätä säälien tai uteliaasti, mutta poika seisoi jo talon ovella ja katseli kohti työhuonetta. Hän antoi käskynsä edes katsomatta Katarinaan. Tuolla on suuri ikkuna ja paljon valoa. Tarvitsemme valoa. Eteisessä emäntäänsä vastassa olleet palvelijat pyöristivät silmiään. Heidän rouvansa, joka nosti metelin pienimmästäkin pölyhiukkasesta, toi kotiin likaisen katupojan. Hovimestari herra Virtanen, jäykkä vanha mies, lähestyi heitä nenäänsä nyrpistäen. Rouva, pitäisikö minun kutsua siivospalvelu desinfioimaan? Tästä nuoresta miestä lähtee haju. Katarina katsoi Rasmusta. Kyllä hänestä lähti kadun haju, mutta juuri nyt tuo haju tuntui hänelle toivolta. Ei Virtanen, hän keskeytti. Tuokaa meille vettä ja pitäkää huoli, ettei kukaan häiritse meitä. Ei puheluita, ei vieraita. Vaikka sota syttyisi, en ole kotona. He menivät tilavaan, tammella vuorattuun työhuoneeseen. Rasmus käveli ovelle ja sulki sen aivan Markon nenän edestä, kun tämä yritti tulla perässä. Lukko naksahti. He olivat kahdestaan. Katarina istui keskellä huonetta kalliissa pyörätuolissaan. Rasmus seisoi hänen edessään. No niin, Katarina sanoi tuntien tärinän kasvavan sisällään. Olemme perillä. Ruoka on taskussasi. Olen täyttänyt oman osani sopimuksesta. Nyt on sinun vuorosi. Näytä minulle ihmeesi, poika. Rasmus otti vanhan reppunsa selästään ja laski sen lattialle. Hän avasi vetoketjun hitaasti. Katarina jännittyi. Mitä siellä oli? Ase, huumeita. Poika kaivoi repustaan joukon outoja esineitä. Pienen kumivasaran, sarjan pitkiä,
ohuita neuloja, jotka muistuttivat ompeluneuloja, sekä vanhan, kuluneen nahkakantisen kirjan. Hän lähestyi Katarinaa. Tämä tekee kipeää, poika varoitti, ei fyysisesti, vaan henkisesti. Sinun on riisuttava haarniskasi. Aloita, Katarina huokaisi. Rasmus avasi vanhan kirjan. Sen sivut olivat kellastuneet, ja ne oli täytetty pienellä, siistillä käsialalla ja erilaisilla piirroksilla. Tämä on isäni päiväkirja, hän sanoi silitellen kantta hellästi. Täällä on kuvattu tapauksia, jotka virallinen lääketiede hylkäsi. Isä kutsui niitä heräämisiksi. Hän uskoi, että keho on vain kone ja aivot ovat kuljettaja. Jos kuljettaja nukahtaa rattiin onnettomuuden aiheuttamasta pelosta ja sulkee silmänsä, kone pysähtyy, vaikka moottori olisi ehjä. Katarina kuunteli epäuskoisena. Selkärankani on murtunut, poika. Se tarkoittaa, että kaapelit on katkaistu, signaalit eivät kulje. Kaapelit voidaan korjata, Rasmus väitti vastaan, tai voidaan luoda uusia reittejä. Aivot ovat muovautuvat. Mutta ensin meidän on tarkistettava, onko kuljettaja yhä elossa. Hän otti kumivasaran. Aion lyödä polveasi kovaa. Et saa vain odottaa iskua. Sinun pitää kuvitella, että jalkasi liikkuu. Sinun pitää nähdä se päässäsi niin selvästi, aivan kuin se tapahtuisi oikeasti. Katarina tuhähti. Olen tehnyt tämän 1000 kertaa lääkäreiden kanssa. Teit sen todistaaksesi heidän olevan väärässä, Rasmus sanoi kovaan ääneen. Mutta nyt teet sen selviytyäksesi. Sulje silmäsi. Katarina sulki silmänsä. Pimeys. Se sama tuttu, kylmä pimeys. Kuvittele, että juokset. Pojan ääni kuului aivan hänen korvansa juuresta. Älä vain kävele, juokse. Olet myöhästymässä lennolta. Tai ei, sinä pakenet. Sudet jahtaavat sinua. Tunnet niiden hengityksen selässäsi. Lihaksesi jännittyvät. Ponnistat maasta. Pohkeissasi polttaa. Juokse, Katarina, juokse. Isku. Rasmus löi vasaralla polvilumpion alla olevaan jänteeseen. Katarina avasi silmänsä selälleen. Hänen jalkansa lepäsi liikkumattomana. Ei ääntä, ei liikettä, kuollutta painoa, ei mitään. Hän totesi tämän katkeran voitonriemuisena. Sanoinhan, että hukkaat aikaani. Rasmus ei ollut pettynyt. Hän ei näyttänyt edes yllättyneeltä. Tietenkään mitään ei tapahdu. Hän sanoi. Aivosi rakensivat muurin. Ne estävät signaalit. Ne pelkäävät kipua. Meidän on murrettava tuo muuri. Hän laski vasaran ja otti yhden pitkistä neuloista. Katarina jännittyi. Mitä sinä teet? Etsin elävää pistettä, Rasmus sanoi. Perinteisessä kiinalaisessa lääketieteessä on meridiaaneja. Pisteitä, joissa energia nousee pintaan. Jalkasi eivät ole kuolleet, Katarina. Ne vain nukkuvat sikeästi. Minun täytyy herättää ne. Hän istui lattialle naisen jalkojen viereen, otti pois tämän kalliit kengät, joita Katarina ei ollut edes ehtinyt liata, ja riisui silkkisukat. Katarinan jalkapohjat olivat kalpeat ja kylmät, ja niissä oli täydellinen pedikyyri, jota kukaan ei koskaan nähnyt. Rasmus otti neulan. Katso minua, hän käski. Älä sulje silmiäsi. Katso jalkojasi. Sinun on haluttava tuntea kipua. Sinun on anottava kipua. Hän painoi neulan isovarpaan päkiään. Katarina näki neulan uppoavan syvälle. Ei verta, ei kipua. Hän tunsi itsensä elokuvateatterin katsojaksi, joka katseli mallinuken kiduttamista. Ei mitään, hän sanoi. Rasmus veti neulan pois ja siirsi sitä sentin ylemmäs. Pisto. Ei mitään. Vielä ylemmäs jalkapohjan keskelle. Ei mitään. Kului tunti ja koko jalkapohja oli pistelty täyteen. Rasmus hikoili. Hänen kätensä, joka piteli neulaa, alkoi vapista jännityksestä, mutta hän ei lopettanut. Katarina istui pyörätuolissa ja joka minuutti se pieni toivonkipinä, joka oli syttynyt ravintolassa, himmeni. Hän tunsi itsensä taas kerran tyhmäksi, huijatuksi vanhaksi naiseksi. Riittää, hän sanoi väsyneenä, lopeta tämä, olet vain sadisti, ota ruokasi ja mene. Haluan olla yksin. Rasmus nosti katseensa häneen. Hänen silmissään leimusi viha. Luovutatko? Hän kysyi hiljaa. Sinä,
joka rakensit imperiumin. Sinä, joka murskasit kilpailijat yhdellä silmäyksellä. Annat periksi omalle lihanpalallesi. En minä luovuta. Katarina huusi, olen vain realisti. Tämä ei toimi. Tämä ei toimi, koska sinä et usko, poika huusi takaisin. Makaat tuossa kultaisessa pyörätuolissasi ja säälit itseäsi. Voi raukkaa rouva virtasta. Voi kuinka epäreilua elämä on. Olet rakastunut sairauteesi, siitä on tullut tekosyysi. Sanat iskeytyivät kuin isku kasvoihin. Katarina tukehtui raivostaan. Hän nappasi pöydältä raskaan, vedellä täytetyn kristallilasin ja kohotti sen heittääkseen poikaa. Ulos. Hän kirkui. Painu ulos täältä. Ja juuri sillä hetkellä, raivon ylimmällä huipulla, kun hänen koko kehonsa oli jännittynyt hyökkäykseen, Rasmus iski nopeasti ja koko voimallaan neulan vasemman jalan pikkuvarpaan ja nimettömän varpaan väliseen pisteeseen. Katarina jähmettyi. Lasi putosi hänen kädestään, mutta se ei mennyt rikki, vaan vieri matolla läikyttäen vettä. Hän laski katseensa hitaasti alaspäin. Hänen silmänsä laajenivat, pupillit supistuivat. Hän tunsi sen. Se ei ollut kipua tavallisessa merkityksessä. Tuntui siltä, kun joku olisi koskettanut hänen jalkaansa paljaalla jännitteisellä sähköjohdolla. Terävä, kuuma pisto, joka lävisti hänen jalkansa varpaista polveen ja iski suoraan aivoihin. Hän huudahti. Rasmus veti neulan heti irti. Hän tuijotti Katarinaa raskaasti hengittäen. Tunsitko sen? Hän kysyi. Katarina ei pystynyt puhumaan. Hän puristi pyörätuolin käsinojia niin lujaa, että hänen kyntensä painuivat nahkaan. Tuolla, hän kuiskasi ja osoitti jalkaansa tärisevällä sormella. Tuolla on tulta. Minä tunnen tulta, Rasmus. Poika heitti neulan menemään ja kaatui selälleen matolle levittäen kätensä. Hän nauroi. Se oli hermostunutta, hysteeristä helpotuksen naurua. Yhteys on olemassa. Hän huusi kattoa tuijottaen. Isä oli oikeassa. Kanavat eivät ole poikki, ne olivat vain tukossa roskasta. Me murtauduimme läpi. Katarina, me murtauduimme muurin läpi. Katarina istui paikoillaan peläten liikkua. Hän pelkäsi, että tunne katoaisi, että se olisi vain hallusinaatiota, mutta tulen jälki kyti yhä jossain syvällä hänen pohkeessaan. Se oli hänen elämänsä kaunein kipu. Hän katsoi lattialla makaavaa, likaista, hikoilevaa ja nauravaa poikaa. Mitä nyt? Hän kysyi. Nousenko minä seisomaan? Rasmus nousi istumaan ja katsoi häntä vakavana. Ei, et tänään. Tänään löysimme vasta oven. Nyt meidän täytyy löytää avain ja avata se. Tämä oli vasta tiedusteluretki. Todellinen sota alkaa huomenna. Hän nousi seisomaan, pyyhki pölyt polvistaan ja alkoi kerätä välineitään. Tulen huomenna 8:00, hän sanoi asialliseen sävyyn kuin oikea lääkäri. Valmistaudu. Teemme töitä, kunnes kaadut. Ja sitten vielä vähän lisää. Rasmus oli jo ovella pitäen kiinni kahvasta, kun Katarina huikkasi hänen peräänsä. Rasmus. Poika kääntyi. Kiitos, Katarina sanoi. Sana oli hänelle vaikea. Hän ei ollut sanonut sitä kenellekään pitkään aikaan. Poika nyökkäsi. Ruoki koirat, hän sanoi. Liha on minulla. Mutta ne tykkäävät, kun joku ajattelee niitä. Ja hän astui ulos. Katarina jäi yksin suureen työhuoneeseen. Ensimmäistä kertaa 6 kuukauteen hän ei soittanut Markkoa viemään häntä makuuhuoneeseen. Hän istui pimeydessä, puristi tuolin käsinojia ja yritti kutsua tulen tunteen takaisin jalkaansa. Se ei onnistunut. Mutta hän tiesi sen olevan siellä ja hän tiesi, että huomenna koittaisi uusi päivä, jolloin hänen sotansa alkaisi. Seuraavat 2 viikkoa muuttuivat uuvuttavaksi, loputtomaksi maratoniksi. Hänen luksushuvilansa, joka oli ennen ollut levon tyyssiä, muuttui taistelukentäksi. Aamut eivät alkaneet kahvilla, vaan Rasmuksen saapumisella. Poika oli säälimätön. Hän ei antanut armoa, ei kuunnellut valituksia. Hän pakotti Katarinan ryömimään matolla kuin vauva, roikkumaan käsivarsiensa varassa, keskittymään tuntikausia yhteen ainoaan varpaaseen. Lihaksesi ovat unohtaneet, miten toimia, Rasmus toisti, kun Katarina kaatui 100. kerran ja hänen polvensa vuotivat verta.
Sinun täytyy muistuttaa niitä, sinä olet kenraali, ne ovat sotilaita. Jos kenraali on heikko, armeija tuhoutuu. Se oli sietämätöntä. Eräänä päivänä, kun hänen jalkansa pettivät jälleen ja hän kaatui vatsalleen kykenemättä nousemaan, Katarina huusi. Riittää, en jaksa enää. Olen rampa, Rasmus, tämä on loppu. Rasmus oli hiljaa. Hän astui lähemmäs, istui Katarinan viereen ja kaivoi taskustaan vanhan valokuvan, jossa oli valkotakkinen mies. Isäni, hän sanoi hiljaa. Isäni sanoi, että loppu koittaa vasta, kun lopetat taistelemisen. Niin kauan kun hengität voit voittaa. Haluatko, että ne ihmiset, jotka parhaillaan jakavat yritystäsi, voittavat? Haluatko Aleksin nauravan sinulle? Nuo sanat kirvelivät enemmän kuin kipu. Katarina muisti Aleksin, avustajansa, joka oli jo sovittelemassa itselleen toimitusjohtajan tuolia. Viha antoi hänelle voimaa. Hän puristi hampaansa yhteen, tuki kätensä lattiaan ja nousi täristen polvilleen. Vielä kerran hän sihisi, tehdään se vielä kerran, mutta uhka ei tullut kivusta, vaan ihmisistä. Huhut katupojasta, joka paransi miljardööriä, saavuttivat hänen yksityislääkärinsä, tohtori Heikkisen korvat. Kuuluisa professori raivostui peläten menettävänsä kultakaivoksensa. Työhuoneen ovet lennähtivät auki. Kynnyksellä seisoi tohtori Heikkinen turvallisuuspäällikkö Markon saattamana. Mitä täällä tapahtuu? Lääkäri huusi nähdessään Katarinan lattialla neuloja jaloissaan. Rouva Virtanen, tämä huijari tappaa teidät. Tämä on infektioriski. Tämä on rikos. Marko, heitä tuo poika ulos. Marko astui Rasmusta kohti. Poika kutistui kasaan. Hänen silmissään välähti lapsen pelko ison miehen edessä. Älä edes yritä. Katarinan ääni oli hiljainen, mutta jääkylmä. Marko jähmettyi. Mutta rouva Virtanen, aloitti tohtori Heikkinen. Sanoin, että painukaa ulos. Katarina tukeutui pöytään ja nosti vartalonsa ylös äärimmäisellä ponnistuksella. Hän katsoi lääkäriä inholla. Te hoiditte minua 6 kuukautta. Otimme miljoonia ja sanoitte, ettei minulla ole toivoa. Mutta tämä poika teki 2 viikossa sen, mihin te ette pystyneet. Minä tunnen jalkani, tohtori. Minä tunnen kipua. Olette erotettu. Te molemmat, häipykää talostani. Tohtori Heikkinen kalpenee ja ryntäsi ulos. Marko poistui pääpainuksissa hänen perässään. Katarina jäi nojaamaan pöytään raskaasti hengittäen. Hän katsoi Rasmusta. Olemme kahdestaan, hän sanoi. 3 päivän päästä on osakkeenomistajien yhtiökokous. Aleksi yrittää ottaa yrityksen haltuunsa. Minun täytyy kävellä sisään omilla jaloillani. Kuuletko? Kävellä, ei niin, että minut työnnetään sisään. Rasmus nyökkäsi. Hänen kasvonsa muuttuivat vakaviksi ja aikuismaisiksi. Sitten teemme töitä yötä myöten, kunnes kaadut. Ja sitten vielä vähän lisää. Osakkeenomistajien yhtiökokous koitti. Lasisen pilvenpiirtäjän suuressa neuvotteluhuoneessa kokoontuivat liike-elämän hait. Kalliisiin pukuihin pukeutuneet miehet kuiskuttelivat ja vilkuilivat pöydän päässä olevaa tyhjää tuolia. Aleksi käyttäytyy jokuin paikan omistaja. Kollegat, hän sanoi teennäisen surullisena. Rouva Virtanen ei valitettavasti pysty enää johtamaan imperiumia. Hänen mielensä on järkkynyt. Hän palkkasi katupojan parantamaan hänet. Meidän on osoitettava myötätuntoa ja lähetettävä hänet kuntoutuskeskukseen. Minä otan johdon käsiini. Kaikki nyökkäilivät hyväksyvästi. Toimitusjohtajan erottamisasiakirjat makasivat jo pöydällä. Aleksi otti kynän käteensä alle kirjoittaakseen päätöksen. Kello löi tasan 10. Huoneen raskaat ovet avautuivat hitaasti. Kaikki kääntyivät odottaen näkevänsä pyörätuolin, mutta ketään ei työnnetty huoneeseen. Kynnykselle ilmestyi kävelykeppi, tyylikäs musta keppi, jossa oli hopeinen kahva. Ja sen perässä sisään astui Katarina. Hän seisoi omilla jaloillaan. Hän oli kalpea ja hiki helmeili hänen otsallaan. Jokainen askel näytti tuskalliselta. Hänen jalkansa tärisivät, mutta hän käveli. Hän käveli hitaasti, mutta suorassa, pää pystyssä, ja katsoi suoraan petturimaisen Aleksin silmiin. Huoneeseen laskeutui kuoleman hiljaisuus. Kuului vain hänen korkojensa kopina ja kävelykepin ääni. Kop, askel, kop,
askel, kukaan ei uskonut silmiään. Nainen, jonka he olivat haudanneet elävältä, nousi tuhkasta. Katarina pääsi paikalleen, mutta ei istunut. Hän jäi seisomaan tukeutuen molemmin käsin pöytään peittääkseen polviensa tärinän. Kuulin, hän sanoi teräksisellä äänellä, että etsitte uutta toimitusjohtajaa. Minä olen tässä. Onko jollakulla vastaväitteitä? Aleksi perääntyi. Hänen kasvonsa muuttuivat tuhkanharmaiksi. Kynä putosi hänen kädestään. Mutta rouva Virtanen, kuinka? Hän änkytti. Ulos, Katarina sanoi hiljaa. Olet erotettu, Aleksi. Ja kaikki te, jotka tuitte häntä, voitte myös poistua rakennuksestani. Kukaan ei uskaltanut sanoa sanaakaan. Valta palasi oikealle omistajalleen. Samana iltana, kun voitto oli saavutettu, Katarina ei mennyt kotiin juhlimaan. Hän meni osoitteeseen, jonka Rasmus oli hänelle antanut. Se oli vaarallinen ja köyhä lähiö kaupungin laitamilla, missä talot näyttivät purkukuntoisilta. Hänen limusiininsa pysähtyi ruostuneen autotallin eteen. Katarina astui ulos keppiinsä nojaten. Autotallin ovi oli hieman raollaan. Sisällä paloi himmeä valo. Hän näki Rasmuksen. Poika istui laatikon päällä ja syötti 2 vanhalle koiralle samaa lihaa, jonka hän oli Katarinalta ottanut. Ja nurkassa, kyhätyllä sängyllä makasi mies. Hän oli laiha ja ajamattoman parran peitossa, mutta hänen silmänsä, ne olivat yhtä älykkäät ja terävät kuin Rasmuksen. Kuka tämä on? Katarina kysyi astuessaan sisään. Rasmus hyppäsi pystyyn ja suojasi miestä ruumiillaan. Älä pelkää, mies sanoi. Minä olen Rasmuksen isä, tohtori Henrik Laine. Katarina haukkoi henkeä. Hän tiesi tuon nimen. Laine oli legendaarinen neurokirurgi, joka oli kadonnut 5 vuotta sitten suuren skandaalin jälkeen. Kilpailijat olivat lavastaneet hänet syylliseksi hoitovirheeseen, hänen lääkärinoikeutensa vietiin ja hänen elämänsä tuhottiin. Kaikki luulivat, että hän oli muuttanut ulkomaille tai juonut itsensä hengiltä. Mutta hän asui täällä, köyhyydessä ja oman masennuksensa lamauttamana, kasvattaen poikaansa. Hän opetti minut, Rasmus sanoi katsoen Katarinaa. Hän piirsi minulle kaaviot. Hän kertoi minulle, mihin painaa, mitä sanoa saadakseen sinut vihaiseksi ja taistelemaan. Minä olin vain hänen kätensä. Hän on todellinen pelastaja. Laine yritti nousta istumaan. En voinut tulla itse, hän sanoi. Minua ei olisi päästetty ovesta sisään. Olen hylkiö, mutta näin onnettomuutenne uutisista. Tiesin, että se oli psykosomaattista. Tiesin, että voisin auttaa. Lähetin poikani. Katarina katsoi heitä molempia. Neroa, joka asui autotallissa, ja hänen rohkeaa poikaansa, joka oli valmis kestämään nöyryytyksiä isänsä vuoksi. He pelastivat hänen elämänsä ruoan tähteillä, kun taas hänen ystävänsä pettivät hänet miljoonien tähden. Kyyneleet, joita hän ei ollut näyttänyt edes hirvittävän kivun aikana, valuivat nyt hänen poskilleen. Hän lähestyi Lainetta ja tarttui tämän laihaan käteen. Ette ole enää hylkiö, hän sanoi päättäväisesti. Huomisesta alkaen olette uuden kuntoutusklinikkani ylilääkäri. Palkkaan maan parhaat asianajajat. Todistamme syyttömyytenne. Palautamme lääkärin oikeutenne. Palautamme elämänne. Hän kääntyi Rasmuksen puoleen. Ja sinä? Sinä pääset parhaaseen kouluun. Sinun ei kuulu olla katupoika. Olet syntynyt lääkäriksi. 10 vuotta kului. Rouva Virtanen toipui täysin. Kävelykepistä tuli vain tyylikäs asuste. Tohtori Laineen klinikka tuli tunnetuksi ympäri maailmaa ja palautti toivon niille, jotka muut olivat hylänneet. Ja Rasmus, tohtori Rasmus Laine, valmistui lääketieteellisestä tiedekunnasta huippuarvosanoin. Toisinaan, istuessaan toimistossaan, Katarina katsoo vanhaa valokuvaa, jossa pieni, likainen poika seisoo hänen pyörätuolinsa edessä. Hän pitää tuota kuvaa muistutuksena siitä, että apu ei aina tule sieltä, mistä sen odottaa tulevan. Että likaisten vaatteiden alla voi piillä puhdasta kultaa. Ja että silloinkin, kun koko maailma sanoo ei, yhden pienen pojan usko voi luoda mahdottomia ihmeitä. Jos tämä tarina kosketti sydäntäsi, tykkää, kirjoita kommentteihin sana ihme, jos uskot, että hyvyys palaa aina takaisin, ja muista tilata kanavamme.
Kiitos, että olit kanssamme.